No niin, mä tein sellaisen korttitempun nimen kuin 26 korttitemppu. No niin, eka lasketaan 26. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, yto, kato, koto, neto, viito, kuuto, seto, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ja sitten tarkistetaan nämä kortit. K, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kato, koto, neto, viito, kuuto, seto, 8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Joo. Laitetaan nuo syrjään. No niin. Sitten lasketaan 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 7, 8, 9, 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja sitten loppupakka. Nää laitetaan tästä. Ja nää otetaan tästä. Ja laitetaan pois ja otetaan tää tila. Ja 16 kortti on... mikäs olisi? No, Patakuningas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ja